No niin. Sinne se turistiryhmä meni. Nyt voi relata. Oppaalla on tapana taputtaa minua tällä kohtaa kierrosta ja sanoa, voi jospa tämä muuri osaisi puhua. Siellä olisi monta mielenkiintoista tarinaa kerrottavanaan. Joka ikinen kerta meinaa vahingossa möläyttää, että jetsulleen. Joskus se minulta vielä livahtaakin. Ja taas saa höpinä linnan kummituksesta uutta häkää pönttöön. Oi ja voi. Ei minulla nuorempana ollut tapana puhua itsekseni. Hei, minä olin niitä keskiajan vaitonaisia, jykeviä ja yrmyjä muureja. Linnan puolustus oli minun vastuullani, ja vitsit olivat vähissä, kun milloin tahansa saattoi saada tykin kuulan kylkeensä. Mutta nyt ajat ovat rauhoittuneet, ja ikääkin on tullut puoli vuosituhatta lisää. Niin että en ota itseäni enää turhan vakavasti. Onhan tässä tullut kuultua vuosisatojen aikana Linnanväeltä melkoisen monta mujuvaa vitsiä. Mieluusti niitä kertoisi eteenpäin, vaan mitä siitäkin seuraisi, jos kertoisin turisteille vitsejä. Sana kiertäisi, että linnassa on stand-up-kummitus. Ei hyvä, linnan arvokkuus kärsisi. Jää, ei mahan mitään. Kaikkia unelmia ei voi toteuttaa. Ei edes sitä suurinta. Linnan pihalla näes esitettiin toissa vuonna William Shakespearein kesäyön unelma. Näytämän lopussa käsityöläiset esittävät Teeseuksen ja Hippolyteen hääjuhlassa hölmön pikkunäytelmän, jonka pääosassa on rakastavaisten välissä oleva muuri. Minä olisin milloin tahansa esittänyt sitä muuria paremmin. Ja paremmin olisin esittänyt perääkin. Ja pölkkyä. Sekä leijonaa. Ja Teeseustakin. Ja miksei Hippolyteakin. Minkä näyttelijän maailma minussa menettääkään? Ensi kesänä esittävät oopperaa. Puccinin Toskaa. Viimeinen näytös tapahtuu Castel Sant'Angelon linnan muureilla. Minä olisin suuremmoinen Castel Sant'Angelon roolissa. Ei linnalle tosin ole kirjoitettu aariaa, mutta minä voisin hymistä taustalla. Vaan vaikka siinä Cavaradossin aariassa elutsevan stelle, eli kirkkaana loistavat tähdet. Hei lattia, arvaa mitä minun tekisi mieli sanoa. No mitä, katto? Oi jospa tuo muuri osaisi vaieta. Sasse.